tilastojen mukaan maahanmuuttajataustaiset tytöt menestyy paljon paremmin kuin kantasuomalaiset keskimäärin kouluissa. Tämä tuli mun mielestä viime vuonna. Se johtuu maahanmuuttajan vanhemmista. Se johtuu oikeasti siitä, että meillä on maahanmuuttajan vanhemmat. Ja jokainen, jolla on maahanmuuttajan vanhempi, tietää sen, että jos et sä menesty koulussa, niin sä et tuu kotiin. Sä et tuu kotiin. Niin. Maahanmuuttajan vanhemmat on tällaisia.